Kilroy Travels. Vaikka Laasa on 200 000 asukkaan kaupunki, ei Madventuresin alati kaipaamaa vaihtoehtoskeneä täältä helposti löydä. Vallanpitäjän arvostelu vie heti linnaan, joten siitä aiheesta me ei paikallisilta kommenttia saada. Lähimmät aktivistit vaikuttaa Intiassa Dharamsalan pakolaisyhteisössä ja siellä on myös tiibetiläinen underground. Snadia alternatiivia kuitenkin löytyy. Tietenkään kaikki kiinalaiset ei ole kusipäitä ja Laasa on houkutellut luokseen emämaasta, kulttuuriposseja, hippejä ja muutakin asiallista porukkaa. Niitä ei ole kytätty yhtä pahasti kuin alkuperäisasukkaita ja viime vuosina tänne onkin noussut muutamia reloja, musa- ja arttibaareja. Pitää tiibetiläiset ja kiinalaiset toki yhdessäkin hauskaa. Laasan nangmoissa eli klubeissa on merkillisen ja ylöspantavan miksautunut meininki. Jengi vellittää, luuppaa kansantansseja ja joraa teknoa perinnetamineissa. Laasassa kandee siis ehdottomasti lähteä radalle huomatakseen, ettei sorretun life ole pelkkää vitutusta. Herätys, sika! Herätys! Me on aika lähteä kiertämään Tiibettiin. Mihin me ollaan menossa? Ekspeditionille.